Meidän kanavan nimi on Muffin TV. Tää on sit vähän outo jäbä. Me kuvataan haasteista ja pelistä. Ja tuolla tuolla paikassa on yksi urpotyyppä, eli tuolla. Se pääsee johonkin videoihin, mutta ei kaikkiin. Okei, no niin. Nyt mennään tekemään jotain haasteita. Okei, tää on sit aika tyhmä haaste. Okei, siis me otan kusta tonne puskaan. Mä en kuvaa sitä, sori. Koska me ei olla niin tyhmiä. Okei, siis mä kustaan tänne silleen, että se menee vaikka joku auton päälle. Siinä on meidän haaste. Katsotaan mitä tapahtuu. Okei, siis nyt se onnistuu. Me yritettiin maksaa siitä. No 20 €. Ei paha. Okei. Tai ei, mutta se sanoo, että pitää nyt maksaa. Nyt tää on eka video. No näitä tulee vielä lisää, varmaan peleistä enemmän. Karkuun. Nyt me lähdettiin karkuun. Ei me tulla mitään maksamaan. Nyt se lähti jo. Onneksi se lähti. Noniin. Tulee varmaan huomenna tai tänään joo. näkkäri. Joku. Joku haaste. Joo. Ei se haittaa. Okei. Joo. Moikka. Sulla on säkös.